Kyllä vai ei? Ei. Okei. Plus se, että heiltä olisi pitänyt ostaa toi hajuvesi. Mut mä ehkä kuitenkin ostan sen. Joo. Ja kyllä vai ei? Ei. Okei. Se on ollut sellainen, että Maijan olisi pitänyt 5 eurolla ostaa jostain mun valitsemasta liikkeestä mulle jotain. Mä ostan tän. Oh my god! Okei, eli Hertta siis ostaa ton. Ja siis mulla on toi myös. Koska sillä on tää. Tai oota hetki, sulla on toi pienempi versio. Niin, ja siis toi on ihan sairaan hyvä. Joo, suosittelen teillekin. Kyllä vai ei? Ei. Ja tehtävä olisi ollut siis sellainen, että Hertan olisi pitänyt juosta ihan täyttä tänne New Yorkeriin ja sitten samalla kun se juoksee, niin napata 5 jotain juttua, jotain vaatetta täältä, heittää ne kassalle ja sitten sanoa, että en mä ostakaan näitä. Vai ei? Kyllä. Tää. Tätä laulua. Laulaa ihan täysiä täällä kaupassa. Ei. Oh my god. Voidaanko mennä tuonne miesten puolelle? Siis mä en tiedä mitä tästä. Yhteen. Sit lähtee. Kyllä vai ei? Kyllä. Okei, se on niinku silleen, että sun pitää niinku, tuossa toi liukumäki tästä, juosta ihan täyttä sinne ja sitten niinku liukuu se ja sitten menet tohon, kun tuossa on toi niiskuneiti, niin siihen kiikkumaan ja sitten sun pitää halata tota tolppia. Onks tää järjetön? No, siis ihan on silleen, että noi pienet voi ottaa musta mallia ja pienet voi tulla eteen ja... Otetaan toi sama, mutta muutetaan sitä vähän. Kohta te näette. Oh my god. Kyllä vai ei? No koska tää on vika, niin mä voisin sanoa kyllä. Eli Maijan pitää juosta semmonen ihan vähän pikkumatka tässä ja liukuu tätä lastia ja olla silleen hei kitty cat, goes from me. Hei kitty cat. Tälleen juoksen. Ja sitten hei kitty cat, goes from me. Ikään kuin sit mä teen feikkikaat. Joo. Okei. Okei. Sä kuvat sen. Eli siis kiitti kun katsoit videon. Nähdään seuraavan videon parissa. Tässä oli meidän kaikki sekoiluja. Ja noloudet. Kyllä. Ja Moi! Muista seurata ja tilata ja kaikkea. Moikka!